Nopeampi kuin luoti. Vahvempi kuin veturi. Lentää korkeammalla kuin mikään lentokone. Uskomaton muukalainen Krypton planeetalta. Teräksinen mies. Teräsmies! Hän voi käyttää röntgen katsetta. Teräsmies käyttää ihmeellisiä voimiaan taisteluissa totuuden ja oikeudenmukaisuuden puolesta. Naamioituneena uutistoimittaja Clark Kentiksi. Pankin. Korunäyttely avataan tänään. Näytteellä koruja 50 miljoonan dollarin arvosta. Turvatoimi on lisätty konehirviön pelossa. Mitä sinä täällä teet? Saan naisnäkökulman juttuun. Konehirviö, katso ylös! Senkin hölmö. Haluatko jäädä jalkoihin? Odota tässä. Soitan toimitukseen. Kyllä. Annan yksityiskohdat myöhemmin, pomo. Okei, Louis. Louis? Tämä taitaa olla tehtävä teräsmiehelle.
asioita, joista kannattaa kirjoittaa. Korut! Mitä olet tehnyt koruille? Voit lukea siitä huomisesta lehdestä. Aiotko kertoa minulle, mitä koruille on tapahtunut? Se nyt, nainen. Saa sinut vielä parempiin ajatuksiin. Teräsmies! Teräsmies tuhoaa konehirviön. Keksiä pidätetty. Miljoonia varastettuja koruja löytynyt. Se oli hieno artikkeli, Louis. Kiitos, Clark. Teräsmiehen ansiosta.